No päivää. On 27. päivä 5. lauantaipäivä. Tuossa äsken huomasin, että tänä päivänä olisi tuossa Sotkamon venesatamassa helikopterilennätystä. En tiedä, mistä mahtaa se kopteri tulla siihen. Pitäisikö ihan ruotusillaan käydä kahtomassa, miten siellä porukkata on, ja näkköpähän sen niin kopterin samalla siinä. Vai kävisikö ihan lentämässä tämän kerran, kun ei koskaan tullut kopterissa oltua, niin sitä sen näkisi. Niin minä tajan tehdä. Annika on kahtomassa, niin katsottapa, tullutko se sitten koneeseen noustua. Tulipa käytyä ensimmäistä kertaa elämässään tuollaisella helikopterilennolla. Tuossa kierreltiin Sotkamon päällä ja käytiin täällä Makkosenmäellä mutka ja sitten Vuokatissa päin pikku mutka. Niin ihan mukava oli katsoa tuolta ilmasta päin tätä Sotkan muohitta. Ei ole enää nähnytkään silläkin. Venneellä on tullut nähtyä ja moottorikelkalla ja sitten pyörällä ja kävelemällä, vaan tuota ilmasta päin ihan erinäköinen oli kyllä oikeastaan. Mutta vähän niin kuin suuntavaisto menisi, jos jokaisin mennä siinä. Oikein hyvin lento meni. Vähän tuuli ja pikkusen heilutti konetta, ei kyllä haitana mitään. Sanoo vaan tämä lentäjä, että eipä paljon kovempaa tuulta olisi saanut ollakaan ennen. Että kun olisi ollut tyynin päivä, niin olisi ollut mukava vähän keikutella konetta vähän eri malliin, mitä nyt tuuli heilutteli. Oikein mukava reissu. Ja jos tykkäsitte tästä filmistä, niin peukuttakaa
ennakkoon ja tilatkaa kanava ja soitelkoa kelloa ja koetetaan tehdä tuossa jonkin näköistä vilvinpätkeä uutta tässä lähiaikoina. Ei muuta kuin se on morjesta.